Tämähän on tämmöinen epäkesko hiomakone. Ja tämän idiksinä on se, että tämä laite ottaa rundeja niin, että se ei mene tasasta ympyrää, vaan se nytkyttää edestakaisin ylös alas sivuttain. Jolloin se hiomajälki, mikä tästä tulee, niin on semmoista tasaisempaa, ettei se syövytä yhtä kohtaa. Näitä on eri valmistajille erilaisia. Tässä mun laitteessa niin mä käytän niin tällä hetkellä P40, eli aika karkeata paperia. Ja mulla on sitten tässä vielä tämmönen välikappale. Tää liittyy tuohon Mirkan Abranet-järjestelmään tää välikappale, jolloin tää on niinku kuluvaisosa, että mä en syö pohjalevyä ollenkaan. Näissä on nämä ilmareijät, ja silloin kun sä laitat tän kohilleen tänne niin, että nuo ilmareijät on reikää vasten, niin silloin se pöly kulkeutuu sitten tänne pölypussiin. Ja mitä tulee näiden karkeuksiin, niin näitähän löytyy tosiaan eri karkeuksia. Ja aina työn kohteesta riippuen niin käytetään. Mitä pienempi numero, sitä karkeampaa. Ja kuta isompi numero, sitä hienompaa se on. Et kun mennään jonnekin oikein hienoihin työstöihin, niin se saattaa olla, että sä mieluummin jonkun hiomapaperin sijaan käytätkin teräsvillaa, 3-0 tai 4-0 teräsvillaa, kun puhutaan oikein hienosta. Mutta moneen duuniin, niin riippuen taas mitä tässä tehdään, mutta tässä nyt tasotellaan näitä pakkelijälkiä. Eli tää tulee maali tähän pinnoitteeksi, niin sen takia mä oon käyttänyt tämmöistä valkoista pakkelia. Muutenhan tää olisi pitänyt tehdä vaikkapa liimasta ja sitten hiomapölystä, jotta oltaisiin saatu tämän puun väristä, mutta se ei mulle ollut nyt tässä tärkeä. Mutta tälleen tämä homma menee, että polvilla ja lattialla istuen ja vähän kerrassaan.